Videotalk-kanavalla puhutaan tällä kertaa 80s horrorista ja oikeastaan nyt alkaa uusi ohjelma, jonka nimi on 80s horror. Oi, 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 oi. Ja tänään me puhutaan heti tämmöisestä pienestä kulttiklassikosta, jonka nimi on Night of the Demons, jossa näyttelee muun muassa Linnea Quigley ja sen efekteitä oli tekemässä Steve Johnson. Eli tässä on hyvää meininkiä ja kannattaa tulla Cheegaman Videotalk-arvosteluja. Tilaa kanava, jos et ole jo vielä tilannut. Linkki löytyy joko ylhäältä tai sitten tuolta alhaalta. Go check it out.